Vai. Ja sitten se päätyy tonne tasapainoon, pysähtyy sinne niin kuin suuri osa koirista. Niin tää ei ollut vielä ei tää ollut mikään suunta. Se lähti vaan tohon suuntaan ja päätyy tasapainoon. Silloin kun se osaa suunnat, se pystyy plänkkäämään, eli kiertämään lampaita määrättyyn suuntaan ilman, että se vaikuttaa niihin lampaihin. Ja mä pystyn pysäyttämään sen joka kellon askeleen. Se on vapaa silloin niin sanotusti plänkillä. Silloin se ei ole vapaa, vaan se on kiinni silmässä, kun se aina päätyy tonne tasapainoon. Tai kiinni silmässä, mutta ei se välttämättä sitä tarvitse olla, mutta se ei ole niin sanotusti vapaa plänkillä. Ja kun se plänkkää, miksi halutaan, että se kääntää, että kun puhutaan, että pää pitää kääntyä pois. No, kaikilla koirilla se ei tarvi niin paljon kääntyä pois. Ja mikä on se etäisyys, niin se ei ole mikään metri. Se voi olla yhdellä koiralla. Ne voi olla tosi lähellä, toinen koira pitää olla todella kaukana. Mutta se flänkki on kuitenkin se, jos mä oon koira, millä mä siirryn paikasta A paikkaan B, missä mä jatkan lampaiden ajamista. A, väärä suunta, vähän lisää. Okei, ja näin. Jos mun flänkki ei ole auki, kun mut pyydetään oikealle, että se ei ole näin auki, sanotaan, että lampaiden ympärillä se pakoalue, missä koira rupeaa vaikuttaa ja ihminen lampaisiin. Jos mun flänkki ei ole auki, mulla sanotaan oikee ja mä meenkin näin. Ne siirtyy jo tonne päin, mutta enhän mä halunnut, että se siirtyy tonne päin, vaan mähän halusin mun koiran tänne ja se siirtyy tonne. Eli sitten on tärkeää, että se on auki. Mutta nyt mä menin taas vähän niinku... Joo, ei se mitään. No jos rupesin miettimään, muistakohan mä mitä mun pitää enää tehdä, kun mä jäin kun...